Hei, aivan mahtava diili. Hyvin me... Cinco más cinco patata. I will not be the queen of the ashes. I don't want it. You are my queen. Matti, mikä meno? Jes, tosi hyvä meno. Oot sä kattonut tuota? Olipa kiva ilta tänään sun kanssa. Joo. Ajattelin kysyä sulta, että haluaisitko tehdä tätä uudestaan huomenna. Mä oon odottanut, että sanoisit tolleen. Oliko sul... Ai missä? Oulussa. Oulussa. Löytyykö naisia? Joo. Itse kokee silleen. Mikä siinä on? Yo, Mr. White! This laptop isn't working! Jesse. Whoa, something's happening! Tervetuloa Matin keittiöön. Tänään valmistamme ei ainakaan juuresporkkana keittoa. Jos sä pystyisit muuttua eläimeksi, niin mikä eläin se olisi? Tämä vastaus on aika ilmiselvä. Muurahainen syöjä. Vain pöliä leikkii tulella. Sinä et voi päihittää minua. Jos yrität, niin sinä häviät. Hetkinen. Niinhän sinä luulet, tuhon laavamyrsky! Veli! Veli, ei! Luulin, että rakastit minua. En voisi ikinä rakastaa jotakin, joka on valkoinen. Ei! Onko minut cancelattu? Tuolla on tämmönen pulloava. Mikäs tuolla on? Morokultsi. Oi! Paljonko sä maksat? 2. No, mä ostan sut. Ei! Ha! Hui, mitä vittua? Miltä tuntuu olla sipsi, jonka Valtteri syö? Tidudu. Jee, Valtteri on hyvä kuvaamaan, vittu. Tiedätkö mikä ilta on? More of the good stuff. Moi kultsi. Snap back to reality. Tajuutko? Se on niinkään... No kivele! Siibudibudibudub. No, moikka! Vain pöliä leikkii tulella. Bow down before your god.
Saatiin Tiitiltä jäätelö. Jee, kivaa. Tosi. Hyvää työtä, Matti! Ai vittu! Let's get shit on! Mikä? Kunnon däpi. Dabby? Niin. Niinku tämmönen. Hei Joona! Kato! Nyt pois katoaa. Ai, no katsotaan. Hei! Get the fuck out of here! Hamburger. DR. Hei Matti, voiko sä antaa tän mulle? Hui! Joo. Ai moi Matti! Se kenkä, katso jo! Onks tää Valtterin kenkä? Ei. Kenen kenkä? Mun. Valtteri, sulla oli joku temppu, jonka sä halusit näyttää. Joo, kato, mä pystyn naksauttamaan niskat tosi vahvasti. Mitä? Jesus fucking Christ. Okay, let's do this. Hei! Tätä saat katua. Olen kuolleen oman oma. Ei. You'll regret this. Oh. Täällä on vähän isäntä eikä huumeita. Hei Valtteri. Mulla olisi täällä jotakin sulle. Se on jääteetä. Yes, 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 yes. Saatana. Okay, I kill Matti with my sniper. Fucking got him, man. Roope, miksi sä dippasit sun nuketin vetää? Älä kiusaa mua, okei? Ai vitsit, Roope. Roope, sä oot niin huoraa. Tää on Jasko perse. Voitun paras, mitä tiedän. Arja, työnnä lujempaa! Työnnä lujempaa! Se pääpi... Herranen, vittu ai. Ime mun kyrpää heti. Magic? Kulma, hyvä. Do you know Ben Kenobi?
That's a name I haven't heard in a long time. Tosi kiva. Kattokaa miten kiva meillä Mä oon on. Robinin toinen kaveri. Yeah. I can't remember the last time I had, well, anything. Älä huoli, älä ole surullinen. Ole mieluummin iloinen. Jep. Pääs ryhmän asiointipisteelle. Hei Matti! Haluatko kaljan? Shotpullar. Ahaa, Valtteri, saata tulla. Musta tuntuu ja rappari Lou and the Yakuza. Ai moi Valtteri, hyvää huomenta. Moi. Mikäs se tää on? No, kai se on pakko.